Capmanilta erittäin vahva neljännen kvartaalin tulos. Millä mielin itse katsot noita numeroita? Hyvillä mielin. Vuosi oli kokonaisuudessaan hyvä, ja niin kuin mainitsit, Q4 oli hyvä päätös tälle kasvun vuodelle. Et jos katsoo koko vuoden lukuja, niin meidän liikevaihto kasvoi 46%, meidän vertailukelpoinen liikevoitto kasvoi 110% ja osakekohtainen tulos 115%. Nämä on tietysti lukuja, mistä mä olen tyytyväinen. Tämän taustalla on, että meidän palkkiotuottoihin perustuva kannattavuus jatko kasvuaan 13 vuosineljännes peräkkäin, jolloin nähdään kasvua siinä. Meidän omat sijoitukset kehittyy hyvin, noin 10% tuotto meidän omissa rahastosijoituksissa, ja pystyttiin myös hyvin realisoimaan näitä sijoituksia, luomaan arvoa voitonjako-osuustuottojen kautta, jota raportoitiin 7 miljoonaa versus 1 miljoona vuotta aikaisemmin. Palveluliiketoiminnan kasvu on ollut myös huikeeta. Mutta se, missä olen erityisen tyytyväinen, me ollaan voitu luoda omistaja-arvoa tai viime vuonna 64% kokonaistuotto meidän osakkeenomistajille, ja hallituksen ehdotus osingosta ja pääoman palautuksesta tarkoittaisi varojen jakoa, joka kasvaa 7 vuotta peräkkäin. Te jo kolmannella kvartaalilla annoitte tätä epävirallisen ohjeistuksen, että hallinnon varat tulee kasvaa merkittävästi 2020. Nyt te kerroitte uusista varainkeruuhankkeista, teillä on poikkeuksellisen monta niitä käynnissä. Jos aloitetaan tuosta Nordic Real Estate-rahastoista, ne on teidän keihäänkärkituotteet kiinteistöpuolella. Te aloititte jo nyt sen kolmannen rahaston keräämisen, mikä oli ainakin mulle suuri yllätys. Avaatko vähän tätä, että miten te aloitatte uuden rahaston keräämisen näin nopeassa syklissä? Joo, no ensinnäkin sun havainto on oikea, että meillä on ennätys monta varainkeruuta menossa nyt tällä hetkellä. Oikeastaan kaikki meidän sijoitusstrategiat on tavalla tai toisella varainkeruussa tällä hetkellä. Ja mitä tulee tähän Nordic Real Estate-varainkeruuseen, niin siinähän meillä on, niin kuin nimi kertoo, kolmas rahasto tämän strategian alla nyt varainkeruussa. Ensimmäinen kerättiin vuonna 2013, se on irtautumisvaiheessa. Toinen rahasto kerättiin vuonna 2017, se on niin kuin aktiivisessa sijoitusvaiheessa. Ja siitä niin kuin suuri osa pääomasta on sijoitettu, noin 3/4 pääomasta on tällä hetkellä sijoitettu. Ja nyt on luonteva hetki lähteä kolmanteen varainkeruuseen, koska edelleen meillä pitää olla sitä ruutia, mitä sijoittaa. Meillä on hyviä kohteita, mitä me nähdään markkinoilla. Ja koska nämä kaksi rahastoa on kehittynyt erittäin vahvasti, niin meidän sijoittajat on kiinnostuneita uudesta rahastosta. Jos me historiallisesti mietitään tätä varainkeruuta, niin CapMan on kerännyt tyypillisesti yhtä tai maksimissaan kahta rahastoa. Teillä on tällä hetkellä neljä tämmöistä perinteistä pääomarahastoa, ja teillä on kaksi avointa rahastoa, siihen peleille 6 tuotet yhteensä varainkeruussa. Teidän nuppiluku on kuitenkin suunnilleen sama, mitä CapManilla on historiassa ollut, niin avaatko vähän tätä, miten te pystytte eksekuuttaamaan tämän? Joo, me tullaan onnistumaan tässä, koska me ollaan viime vuosina muutettu meidän omia toimintatapoja, me ollaan lisätty sisäistä tehokkuutta. Näistä fundraisingista vastaan niin kuin itsenäiset sijoitustiimit, joita tukee erinomainen sisäinen varainkeruuyksikkö, mutta taustalla siis nämä muuttuneet toimintamallit ja sisäinen tehokkuus. Jos me mietitään tuota raporttia, niin kuin sanoit, se oli erittäin hyvä oikeastaan kaikilta. Se ainoa heikkous, mitä analyytikko sieltä löytää, on kulutason kehitys kuunnella. Kulutasolla henkilöstökulut oli sekä hallintoliikettämistä ennen kaikkea siellä konsernin kuluissa oli poikkeuksellisen korkeat. Avaatko vähän näiden taustaa? Jos mä vertaan kulujen muutosta 2018-2019 vuositasolla, mä sanoin, siinä on kolme syytä, että meillä on korkeammat kulut. Ensimmäinen on se, että me hankittiin Jam Advisors, jonka myötä meillä tietysti tuli lisää henkilöitä, lisää kuluja, mutta myös enemmän tuottoja tietysti, enemmän kuin kuluja. Ja sitten toinen on, että me ollaan näitä uusia sijoitusalueita perustettu, erityisesti infra, mihin me ollaan palkattu uusia henkilöitä. Ja sitten se kolmas, mikä ehkä heijastuu Q4:lla, on sitten, että meillä on näitä bonuksia, mitkä on kirjattu vähän isompina kuin aikaisemmin. Aikaisempina vuosina, mitkä ovat niin tulossidonnaisia. Ei siis kiinteitä kuluja, vaan vaihtuvia kuluja. Minkä kouluarvosana saan tästä teidän CapManin suoritukselle viime vuodesta? Heti pahan. Mä annan 9. Tämä oli kokonaisuudessaan hyvä vuosi, mutta tässä on vielä parannettavaa. Jos käännetään katseet sitten tähän vuoteen, sä tuossa tulosinfossa kerroit aika selkeästi teidän tuloskasvuajureista tälle vuodelle. Teillä on rakennuspalikat merkittävään tulosparannukseen. Missä teidän pitää onnistua tänä vuonna? Jos ihan kiteyttää, niin se on varainkeruu ja arvon luonti. Varainkeruu näissä hankkeissa, mitkä jo mainittiin, sen myötä parantunut kannattavuus meidän hallinnointiliiketoiminnassa palvelupuolella,
jatkuva hyvä kasvu, mitä me nähdään. Ja sitten mitä tulee meidän omiin sijoituksiin, niin siinä hyvä arvon kehitys meidän rahastoissa, se ajaa meidän omien sijoitusten arvoa ylöspäin ja se ajaa meitä kohti voitonjako-osuustuottoja. Eli fundraising, arvonluonti. Kiitos Jokke, tsemppii tähän vuoteen. Kiitos.